Vaikka joskus opiskelija saattaa olla vaikea ymmärtää, miksi Kristiina aina muistutti argumentaatioanalyysin treenaamisesta ja Marjukka aina huomautti tekemättömistä kotitehtävistä, niin me, koko opettajakunta, olemme toivoneet joka hetki teille kaikkea hyvää. Että te onnistuisitte kokeissa, jaksaisitte lukea, tulla preppauksiin ja ottaa vaarin kaikista hyvistä neuvoista, joita me teille pitkin matkaa jaoimme. Mutta nyt opastuksen ja ohjeiden aika on tullut päätökseen, ja teidän on aika kokeilla oman osaamisenne kantavuutta. Toimittaja Maija Aalto kirjoitti kerran Helsingin Sanomissa viisaita sanoja. Hänen mukaansa yhteiskuntamme puhutaan nykyisin tehokkuutta. Nuoret ikäluokat on välttämättä patistaa heti opiskelemaan ja nopeasti töihin. Siitä taas seuraa, että nuorille ihmisille, teille, syötetään pelkästään menestystarinoita. Sellaisia yksilöitä on oikeastikin olemassa, jotka tietävät parhaimmista haluavat isona, pääsevät suoraan sinne, minne pyrkivät ja suoriutuvat kaikista älystyttävän nopeasti. Onnea heille, he ansaitsevat kaiken saamansa ylistyksen. Meille ihmisten enemmistölle on tavallisempaa erehtyä, valita väärin tai muuttaa mieltään. Ihmisellä on myös hyväksi haaveilla ja harhailla, etsiä ja löytää, tarkastella asioita kokonaan uusista kulmista. Näissä asioissa usein ovat nuorena taitaampia kuin vanhana. Yhteiskunnallekin on hyväksi, että ihminen osaa monenlaista, yhdistelee asioita luovasti, kokeilee. Putken läpi kulkeminen tuottaa putkiaivoja, kun taas epävarmuuden sietäminen tuottaa oivalluksia. Toisin kuin me aikuiset oman menneisyytemme takia kuvittelemme, opiskelujärjestelmä on oikeasti joustava. Tietenkin on olemassa ensikertalaiskiintiöitä ja tiukkoja aikarajoja sekä aloja, joille on hyvin vaikea päästä. Niiden rinnalla on useita kertoja vuodessa toistuvia hakuja, kiertoreittejä ja konsteja yhdistellä opintoja luovasti. Teidän nuorten ei vielä tänään tarvitse tietää, mihin olette matkalla. Missään iässä siitä ei tarvitse olla varma. Elämän ei pidä olla moottoritie. Sivukouluilla on usein paljon kauniimmat maisemat ja aivan muuten. Kirjailija Minna Rytisalon sanoen, nyt siivet ovat valmiit ja niihin voi luottaa. Jos on oikein onnekas, me jotka jäämme, saamme vielä kiitollisen katseen häneltä, jota ei ole mitään pois. Toivotan tuleville ylioppilaille onnea sekä hyvää matkaa.
arvoisat juhlavieraat, olemme tänään kokoontuneet tänne Kosken lukioon juhlistamaan teidän, uusien ylioppilaiden ja meidän riemuilioppilaiden lahjapäivää. Pienistä riemuilioppilasmäärästä voisi kuvitella meidän ikäluokkamme vähättelevä Maria Keltin vuonna 1865 suunnittelema ylioppilasta. Kuvitelma on kuitenkin täysin väärä. Vuonna 1974 ylioppilaita lakitettiin vain 8 nuorta, ja osa meistä on jo poismattuja. Luokkamme pienuuteen johti ruotsin kielen lehtorin vaihtuminen aloittaessamme 7 vuotta. Näkiköhän toista lehtorimme edessä katastrofi menee pian. Lehtori Leena Mäki otti meidät silloin erikoissuojelukseensa ja opetti meille ruotsin kielen ylokirjoituksissa hyväksyttävällä tavalla puolistavasta puolesta. Tätä ennen hän joutui 7. luokan kesällä antamaan 10 ehdot, joista kukaan ei selviä. Pari poikaa ei saanut ehtoja, vaikka eivät saaneet koko vuoden aikana yhtään hyväksyttyä poikkelusta. Leena kertoi heille, että ei voinut antaa enempää ehtoja, koska ette kuitenkaan pääse läpi tehtävästä kuustelusta. Mutta minä luotan heihin, että kyllä te opitte. Kun jaksatte kuulla. Leena oli oikeassa. Se voidaan takaisin ruotsin kielen ja vieläpä hyvillä arvosanoilla. Ehkä arvosittekin oli toinen puolista. Minä opin myös arvostamaan tätä koulua niin paljon, että halusin myöhemmin omat lapseni tähän samaan oppilaitokseen, vaikka siihen tarvittiin muutto syntymäpäivän korttiin. Mikäli Leena ole nyt paikalla, tässä tulee sydämellä kiitokseni kaikesta siitä, mitä teit aikoinaan hyväksi. Uskon näihin kiitoksiin yhtyvät myös kaikki tämän ja myös ensimmäinen kiitoksiin. Teille, nuoret, uudet ylioppilaat, voin sanoa, että elämää teillä on hieman takana ja paljon edessä. Meidän riemuilioppilaiden puolestaan on todettava päinvastoin. Elämää paljon takana, huomattavasti vähemmän edessä. Elämä on kummallinen asia. Se pitenee ja lyhenee samalla. Vaikka valkoiset lakit ruunaavat niin teidän uusien ylioppilaiden kuin meidän riemuilioppilaiden päivä on pakko todeta, että elämän tilanteet ovat kuljettavia erilaisia. Muistan, kuinka reilu 50 vuotta sitten haaveilin ylioppilaslakista. Nykyisin koiralenkin haaveilen karvaamista, kiposta tai ihmisestä, ihan käytännön kysymys. Muistan, kuinka silloin ylioppilasjuhlassa oli elämä edessä ja tuhka takana. Nyt kun katson meitä riemuilioppilaita, tuhka on ainakin harmaa, kunhan sentään vielä elämää on edessä. Muistan, kuinka 50 vuotta sitten haaveilin Toyota-autosta, koska kaverillankin oli sellainen. Torstaina museo rekisteröi entisen Toyota Coronan punaisen sellaisena kuin kaverillankin oli. Lisävarusteena oli sen aikaan huippuvaruste. Radiokasettisoitu kierroslukuun vapaasti. Unelmilla on tapa toteutua ennenkin tai myöhemmin. Muistan, kuinka haaveilin nuorista naisista, joskus joku vaikka perheentekosten kanssa. Nykyisin haaveilin kanssani ikääntyneen vaimon jaksaman vielä mukana tulevia vuosina. Enkä enää muista, miksi olisin tästä. Muistan, kuinka yleisurheilussa haaveilin tuloksista, mestaruuksista ja onnistumisista. Nykyisin toivon, ettei koira juoksisi ja vetäisi niin kovin, se ennästyttää ja muiden asioita. Muistan, kuinka haaveilin ammatista, jossa viihtyin koko työuran ja kannan kotiin riittävät leipää. Nykyisin olen tottunut eläkeläiselämään niin, en muista enää mitä tarkoittavat sanat ammatti, työ ja työ. Leipää on siis edelleen perässä. Muistan, kuinka haaveilin kodista, uudesta talosta, jossa tehdään liuta lapsia ja minä niiden mukaan. Nykyisin asun vanhaa, ennen sotia rakennettua taloa ja olen onnellinen. Kun lapset tulevat, ovat aikansa ja lähtiessä jatkavat nautittavan hiljaisuuden. Parhaat jouluvalot ovat poikki ja joku kävyn auton perällä. Muistan, kuinka
käyttää ja osata. Onneksi nykyinen älypuheenjohtaja Googlen vastaukset fiksut ajatukset ovat enää harvinaista henkilöä. Muistan, kuinka muistin asioita, tehtäviä, menemisiä, ihan kaikki. Nykyisin en muista oikein mitä piti muistaa ja kenen piti mitä muistaa. Niin, sellaista elämä on, mutta nuoret ja hieman vanhemmat. Elämä on elämisen arvoista, kunhan ihmisellä on haaveita, unelmia ja täynnä, joita kohti syyksi. Nuoret haaveilkaa, unelmoikaa, työntäytykää epämukavuusalueita, eläkää nyt. Älkää sortuko meille vanhemmille niin tavallisen elämään. Tavoitteiden kohden meneminen tosi ei aina mutta kulkea. Onnen ei ole oikeuteta ja menestys tulee työn edellä vain sanan kiitossa. 50 vuotta valtalakia kantaneena voin sanoa, että ei se hassun lakki ole. Se on mahdollistanut rikkaan elämän, eikä tullut rahasta, vaan elämän rikkaudesta. Onnea teille, onnea meille. Nuoret juhlikaa, olette sen ansainneet. Ja vanhukset muistelivat, mitä olikaan juhlimme meidän nuorissa. Vielä haluan kiittää Opiskelijan rehtori Markus Niemeä kutsusta juhlimaan meidän iltapäivän ilman järjestelmää Leinoa hienosti järjestelystä ja valtaisesta salapoliitustyöstä, jota olet tehnyt meitä oppilastovereita metsästäessäsi. Haluan kiittää myös koko opettajayhteisöä kaikesta, mitä te teette opastaessanne nuorilla opiskelussa ja puhutte eikä teemme. Nyt on aika tehdä kaikkea kivaa, huilata hetkien siirtymistä ja elämään hyvää. Hieno työ kaikille ja hyvää alkavaa.
arvoisa juhlaväki, vanhemmat, perheenjäsenet, sukulaiset ja ystävät, hyvät opettajat, lukiolaiset, hyvät riemuilioppilaat ja tulevat ylioppilaat. Tervetuloa vielä minunkin puolestani Kosken lukion ylioppilasjuhlaan, suven ja sivistyksen juhlaan. Sali on tänään täynnä lämpöä, nuoruutta, kokemusta, riemua, iloa, ylpeyttä, nostalgiaa ja varmasti vähän aikeuttakin. Tietoisuutta tärkeän siirtymäriivin merkityksestä omaan ja muiden elämään. Lukuvuoden tai jopa koko koulutaivalle taakse jättämistä ja oven avaamista tulevaisuudelle ja unelmille. Tämä juhla on erityisesti teidän, hyvät tulevat ylioppilaat. Mutta samalla tämä on myös nuorempien lukiolaisten juhla, jotka tulevat olemaan paikallanne vuoden tai 2 päästä, ja joille teidän läsnäolonne tässä juhlassa konkretisoi tulevaisuuden virstanpylvästä. Tämä on iloinen, mutta myös vaikea juhla ylioppilaille läheisille, joiden rooli aikuistuvan nuoren elämässä tulee vääjäämättä muuttumaan. Tämä on teitä lukiopolulla ohjanneiden opettajien juhla, kun he pääsevät näkemään työnsä konkreettiset tulokset. Tämä on myös teidän riemuilioppilaiden juhla, jotka saitte painaa valkolakkinne päähän 50 vuotta sitten ja pääsette julkistamaan sen uudelleen kunniavieraana. Hienoa, kun tulitte. Ja tämä on tietysti Kosken lukion juhla, koska lukio on juuri se tekijä, joka yhdistää meitä kaikkia tässä salissa. Tämän päivän maailma on epävarmempi kuin mihin olemme viime vuosikymmeninä tottuneet. Maailmanrauha on aidosti uhattuna ja erilaiset ääriliikkeet nostavat kannatusta. Yleistä luottamusta ja yhteiskunnan tasapainoa yritetään horjuttaa monilla tavoin meillä Euroopassakin. Onneksi meillä Suomessa olemme pääasiin pystyneet välttämään tällaiset vaikuttamisyritykset ja voimme entisen tapaan luottaa siihen, että demokratiamme ja yhteiskuntamme toimii. Tärkein syy sille, että luottamuksemme yhteiskunnan toimintaan ja mediaan on säilynyt, liittyy koulutukseen, johon sivistyksemme pohjaa. Koulutuksella ja sivistyksellä on entistä tärkeämpi rooli maailmassa, jossa on disinformaatiota, salaliittoteorioita ja jossa koko ajan pitää punnita tiedon aitoutta ja oikeellisuutta. Sivistyksemme perustan lukutaidon merkitys korostuu maailmassa, jossa meihin pyritään vaikuttamaan juuri tekstien, kuvien ja sosiaalisen median kautta. Aikana, jolloin tekoäly voi tuottaa vastauksen kysymykseen kuin kysymykseen tai täydelliseltä vaikuttavan pitkän tekstin sekunneissa, asioiden syvempi ymmärtäminen ja kriittinen ajattelu korostuu. Meidän on pystyttävä lukemaan teknisen lukemisen lisäksi entistä enemmän rivien välistä. Meidän on pystyttävä asettamaan teksti oikeaan viitekehykseen sekä arvioimaan kriittisesti tekstin merkitystä ja kirjoittajan motiiveja. Meidän on myös pystyttävä tunnistamaan, onko teksti ihmisen vai koneen laatima. Valitettavasti nykyhetken maailma ei aina tue koulua tässäkään tehtävässä. Lukutaito kapeasti tai laajasti ymmärrettynä on jokaisen ehdoton kansalaisoikeus ja velvollisuus. Sillä turvataan nykyhetki ja rakennetaan tulevaisuutta. Valeuutiset ja hybridivaikuttaminen eivät tehoa kansana, joka ymmärtää lukutaidon, koulutuksen ja sivistyksen merkityksen ja vaalii. Kielitoimiston sanakirjan mukaan sivistys tarkoittaa kasvatuksen kautta omaksuttua tietoa ja henkistä kehittyneisyyttä. Suomessa puhutaan usein järjen ja sydämen sivistyksestä. Järjen sivistys tarkoittaa pyrkimystä tietoon ja totuuteen sekä kriittiseen arviointikykyyn ja oppineisuuteen. Sydämen sivistys viittaa rehellisyyteen sekä ymmärrykseen, myötätuntoon ja solidaarisuuteen heikompia kohtaan. Koulussa opimme ja kehitämme
opetuksissa usein ensimmäisenä tuleekin mieleen sivistyksen tiedollinen puoli. Kun tulin tasan 20 sitten Kosken lukion opettajaksi, samaan aikaan parin muun kollegani tavoin, kysyin edelliseltä rehtorilta virkahaastattelun jälkeen, miten hän näkee pienen ja minulle siinä vaiheessa tuiki tuntemattoman maaseutulukion tulevaisuuden. Hän totesi, että 10 vuotta näyttää ainakin hyvältä. Hyvin, ellei aivan erinomaisesti, on mennyt nyt 2 vuosikymmentä. Edeltäjäni ja koko lukion opettajakunnan jatkuvan kehitystyön ja joustavuuden sekä viisaiden kuntapäättäjien tuen ansiosta Kosken lukiolla menee vallan erinomaisesti monella mittarilla tarkastella. Kouluterveyskyselyiden ja vuosittaisten arviointikyselyiden tulosten mukaan opiskelijat viihtyvät meillä ja kokevat saavansa hyvää opetusta ja tukea. Yhteisöllisyys ja mutkattomat välit opettajiin saavat paljon kiitosta. Opiskelijamäärän positiivinen kehitys hakee vertaistaan pienenevien ikäluokkien Suomessa ja erityisesti maaseudulla. Kosken lukio nähdään monesta syystä houkuttelevana opiskelupaikkana yli kuntarajojen. Edessämme on siis paljon hyviä vuosia. Saamme vuodesta toiseen iloita hyvistä tuloksista lukiossa, jonka keskiarvoraja on 7, monen muun pienemmän lukion tapaan. Hyvien opiskelijoiden lahjakkuutta tuetaan, keskitason opiskelijat pääsevät nostamaan tasoaan, ja ne opiskelijat, jotka tarvitsevat enemmän tukea, sitä tosiaan saavat. Meillä opiskellaan ja kirjoitetaan monipuolisesti eri aineita hyvin tuloksia. Pitkässä matematiikassa ylioppilastuloksemme painivat vuodesta toiseen samassa sarjassa Suomen huippulukioiden kanssa. Nykypäivän lukion haasteellinen kuningasaine äidinkieli ansaitsee myös huomiota. Nykyisissä äidinkielen ylioppilaskirjoituksissa, kun hyvä ainekirjoitustaito ei riitä alkuunkaan. Lukeminen, kirjoittaminen ja tekstin analysointi on entistä tärkeämpää, vaikka ympäröivä todellisuus ei sitä tuekaan, kuten jo aiemmin totesin. Ei ole siis mikään pikkujuttu saada kokonaista ikäluokkaa vihittyä erilaisten tekstilajianalyysien ja oikeaoppisten vastaustekniikoiden viidakkoon. Hyvät tulevat ylioppilaat, te olette monessa asiassa onnekkaita ja ensimmäisiä. Te olette ensimmäinen ikäluokka, jolle lukio on maksuton. Kaikki ovat opiskelleet lukion tarjoamilla samanlaisilla tietokoneilla, ja opiskelijoiden ja vanhempien ei tarvitse hetkeäkään miettiä, mistä oppimateriaalit hankitaan ja mitä ne maksavat. Olette myös ensimmäisen uuden opetussuunnitelman mukaan opiskelleet ylioppilaat. Onkin ehkä hieman ironista, että juuri tänä keväänä, kun ensimmäiset oppivelvolliset ylioppilaat valmistuvat, hallitus on esittänyt maksuttomuuden rajaamista apivuoden jouluun. Tämä on erittäin epäonnistunut ehdotus opiskelijoiden ja myös käytännön näkökulmasta. Vaikka esitys menisi läpi, meillä ja monessa muussakaan lukiossa tuskin kerätään opiskelijoiden koneita tai oppimateriaaleja pois juuri ennen ylioppilaskirjoituksia. Lukiokoulutuksessa on eletty viime vuosina suurten muutosten kourissa, joten toivoisimme, että pääsisimme keskittymään rauhassa lukion perustehtävään, opetukseen ja sivistykseen. Tulevat ylioppilaat, teillä on myös erityinen paikka minun sydämessäni. Olettehan 3 vuotta sitten alkaen rehtorin urani ensimmäiset kokonaan omat ylioppilaat. Yhdessä on matkustettu Roomaan ja Berliiniin sekä koettu tietysti lukion monet perinteiset tavat. Teistä jää paljon hyviä muistoja, päällimmäisenä vaikka Maledetta Primavera tai Päivären Convegiin, apikupparin naamakuva, rehtorin kaappaus kunnantalolta ja luultavasti Kosken lukion historian paras apivideo. Siinä tuleville apeille haastetta. Yhdessä teidän ja koko lukion henkilökunnan kanssa on opittu ja luotu
maksuttomuuden, pidennetyn oppivelvollisuuden ja uuden OKSin edellyttämiä uusia käytänteitä ja saatu ne toimimaan. Teidän työnne Kosken-lukiossa on tullut valmiiksi, mutta me jatkamme perustyötä ja sen kehittämistä edelleen nykyisten ykkösten ja kakkosten kanssa. Hyvät tulevat ylioppilaat, osalle teistä on päivänselvää, mitä tulevaisuudessa haluat tehdä. Osalla taas on vain hento aavistus tulevasta polusta. Jollakin on jo paikka jatko-opinnoissa, kun toiset miettivät, mihin omat taidot ja rahkeet riittävät. Uskon ja tiedän, että teillä on paljon ominaisuuksia, joita tulevaisuudessa tarvitaan. Näitä ominaisuuksia olette kehittäneet viimeisen 3 vuoden aikana Kosken-lukiossa. Haasteitakin matkan varrella on ollut ja moni varmasti osaa nyt nähdä hetkelliset epäonnistumiset tai vastoinkäymiset opettavaisina kokemuksina, joista saa eväitä tulemaan. Ei tule kuitenkaan unohtaa sitä, että joskus suurin saavutus on ylipäänsä saada kirjoitukset ja lukio suoritettua. Jokaisen menestys riippuu opiskelun lisäksi tietysti myös asioista, joihin ei voi itse vaikuttaa. Olivatpa ne sitten esimerkiksi oppimisvalmiuksiin, kodin tukeen tai mielenterveyteen. Jokainen teistä on tehnyt parhaansa omalla tasollaan ja jokainen voi olla ylpeä omasta valtiopistaan. Hyvät tulevat ylioppilaat, nauttikaa tästä helteisestä päivästä. Nauttikaa nuoruudesta, teille avautuvista mahdollisuuksista. Uskokaa itseenne, uskaltakaa kokeilla, yrittää, erehtyä ja epäonnistua. Olkaa ennakkoluulottomia, uskokaa unelmiin. Mutta minne ikinä päädyttekin, voitte olla aina ylpeitä siitä, että olette päässeet ylioppilaaksi juuri Kosken lukiosta. Seuraavaksi luen stipendien saajat ja lahjoittajat. Ylioppilaat saavat stipendistä todistuskansiossa. Ykkösten ja kakkosten stipendit saatte ryhmänohjaajalta. Juhlan jälkeen salin takaosassa. Annetaan lopuksi sitten yhteen aplodit kaikille stipendin saajille. Kosken osuuspankki on lahjoittanut kaikille ylioppilaille todistuskansiossa. Opiskelijat ovat keskuudestaan äänestäneet vuoden opiskelija. Hän on ystävällinen, kannustava ja muut huomioittava. Hän suhtautuu positiivisesti opiskeluun ja myötävaikuttaa hyvän luokkahengen syntymiseen. Opiskelijan nimi kaiverretaan koulussa säilytettävään pokaaliin, mutta opiskelija saa myös tästä mukaansa ihan omaan pokaaliin. Nimi valmistetaan juuri nyt. Hän on Teija Koski. Hän ansaitsee erilliset aplodit, mutta odotetaan sitten näille muille sinne loppuun. Lista jatkuu. Tänä vuonna jaetaan jopa 2 000 euron Varsinais-Suomen kulttuurirahaston Länsivoima-stipendia. Ne jaetaan taitonsa ja kiinnostuksensa matemaattis-luonnontieteellisissä tai teknisissä aineissa osoittaneille ylioppilaille. Länsivoima-stipendin saavat Ilari Tikkanen ja Niilo Rautamaa. Kosken osuuspankki antaa kaikille koskelaisille ylioppilaille stipendin. Paras koskelainen Niilo Rautamaa saa 400 euroa. Toiseksi paras koskelainen Olivia Ojala saa 200 euroa. Muut koskelaiset ylioppilaat saavat 50 euroa. OP Vakka-Oudemaa jakaa 2 kappaletta 100 euron stipendejä erinomaisesta ylioppilastodistuksesta ja 2 kappaletta 100 euron stipendiä eri kirjoitusaineissa erinomaisesti menestyneille ylioppilaille. OP Vakka-Oudemaan stipendit saavat Veikka Junnila, Jimi-Matias Lepo, Aleksi Mikkola ja Oskari Virta. Someron säästöpankki antaa parhaalle markkilaiselle ylioppilaille 150 euron stipendin. Hän on Frans Tihla. Lionspool Koski antaa 150 euron stipendin Olivia Ojalalle ja 100 euron stipendin T.
Teija Koski. Lions Gate Koski antaa 100 euron stipendin Petra Minervalle. Lions Group Marttila antaa 200 euron stipendin Frans Pihlavalle, 100 euron stipendin Sini Kaskelalle, 80 euron stipendin Meri Kaskelalle, 80 euron stipendin Amanda Ilorannalle ja 80 euron stipendin Ode Kustille. Merilän nuorison ja veteraanien tukiyhdistys antaa 100 euron stipendin Aleksi Nurille. Lions Group Ypäjä antaa 100 euron stipendin Santeri Heikkilälle, Konsta Sivulalle, Antti Lösmäelle ja Hennika Vierakin. Kosken yrittäjät antaa 100 euron stipendin Kaki Kitsukille ja Julle Lumiselle. Jokioisten seurakunta antaa 150 euron stipendin Katariina Saarelle. Kosken seurakunta antaa 100 euron stipendin Mikko Strömberg. Auranmaan viikkolehti antaa Sulkakunnan stipendin, joka sisältää opiskelijalle, joka on esittänyt vahvoja näyttöjä ainekirjoituksessa. Sulkakunnan stipendin saa Niilo Kustaa Rautala. Salon Seudun Sanomat antaa äidinkielen ainekirjoituksessa menestyneelle ylioppilaalle 100 euron stipendin. Sen saa Ilari Tikkanen. Suurseudun osuuskaupan vuoden positiivisen tiimipeluristipendin 200 euroa saa Teija Koski. Hilja Tallan säätiö 100 euron stipendit hyvästä menestyksestä matemaattisissa aineissa saavat Olivia Ojala ja Veikko Juntti. MTK Kosken 200 euron stipendin saa Lauri Akola. Tilausliikenne Hakelin 50 euron stipendit saavat Lauri Akola ja Teija Koski. Kosken yhteiskoulun stipendirahastosta jaetaan 100 euron stipendit seuraaville ylioppilaille. Konsta Sivula, Veikka Junnila, Moona Heinilä ja Manu Mäenpää. Kakkosvuosikurssin opiskelijoille jaetaan 50 euron stipendit, kuten myös ykkösvuosikurssin opiskelijoille, ja he ovat kakkosesta aloittain Niilo Salmela, Mikky Enqvist, Ilona Laine, Krista Haklin, Frans Laukka sekä Maise Mäentausta, Heta Jouki, Eili Reittonen, Alma Koso ja Kerttu Kanasu. Pohjolan uuden kirjapalkinto menee Aaro Salinille. Sverige-kontakti Finland kirjapalkinnon saa Manu Mäenpää. Saksan suurlähetystön kirjapalkinnon saa Niilo Kustaa Rautala. Suomen Kuvalehden vuosikerran, joka annetaan parhaalle yhteiskunnallinen kirjoittajalle, saa Ilari Tikkanen. Uusia vuosikerran vuosikerran saa Erri Sali. Vuoden liikkuja mitallin ja 50 euron lahjakortin saa Lauri Akola. Ja lopuksi Kosken lukiomusiikkistipendin 50 euron lahjakortin saa Olivia Ojala, Meri Kaskela ja Sini Kaskela. Onnittelut. H-hetki lähestyy. Nyt seuraa tosiaan todistusten jako ja lakitus. Pyydän tänne eteen ryhmänohjaajan Tapani Nurmisen ja Anna-Kaisa Virtasen lakittamaan ylioppilaat ja ylioppilaiden pikkusisarukset Justus Kosken ja Hilda-Lyy ja Raudaman lukittamaan ylioppilaat. Lauri Akola.
Neela Ossi. Veikka Junnila. Meri Kaskela. Sini Kaskela.
Jere Rusina. Katariina Saara. Aino Sireen. Konsta Sivula.
Sari Virtanen. Antti Ylösmäki. Todistuksen saa myös Tampereen Saamon keskuslukiossa opiskellut Veera Vuorentausta. Kosken lukiolla on ilo julistaa teidät ylioppilaiksi ja toivottaa teille onnea ja menestystä. Seuraavaksi nousemme kaikki yhdessä laulamaan ylioppilaiden laulun Laudeamus Kirkko. Arvoisa rehtori, opettaja, kouluhenkilökunta, juhlavieraat ja ennen kaikkea te uuden ylioppilaan. Isot onnittelut teille jokaiselle tästä suuresta saavutuksesta. Ihmisen elämän polun tapahtumia voisi verrata tällaisiin oijuihin tai merkkipaaluihin. Näitä elämän varrelle kertyy, niin kuin tuossa aikaisemmissa puheessakin jo puhuttiin. Nämä oijut, merkkipaalut on sellaisia tapahtumia, mitkä jää kylmästi mieleen koko loppuelämässä.
Tämä lattiaspäivä Poijun ruutu on meidän uusi ylioppilasta. Hienoa katsoa tätä valkoista lakia tässä. Me vanhana olemme ylpeitä. Kun peruskoulun jälkeen pääsitte tänne Kosken lukioon, se oli varmasti iso muutos koulun käynnistä. Tuli uusia luokkakavereita, piti olla itsenäisempi, omatoimisempi, ottaa enemmän vastuuta kaikista asioista ja tietysti myöskin opiskelun hoitamisesta. Toki siinä meidän vanhempienkin apua välillä tarvittiin, välillä enemmän, välillä vähemmän. Arkisen koulunkäynnin lisäksi teillä on varmasti jäänyt lukioajasta valtavasti hienoja muistoja. Oli penkkareja, oli vanhoja tanssia, kierromatkautuksia, Roomaan ja paljon muuta. No, päällimmäisenä muistona teillä varmasti on tämän kevään ylioppilaskokeet, se loppuutistus. Näissä kaikissa tapahtumissa me vanhemmat olemme jokainen varmasti paljon myöten lähellä. Itsenikin piti aktivoitua somessa ja ottaa Instagram-aktiivikäyttöön, jotta sain seurattua esimerkiksi Rooman matkan päivityksiä ynnä muuta. Ylioppilaat, te olette onnekkaita. Teillä on ollut mahdollisuus käydä tätä hienoa Kosken lukioon. Jo heti ensimmäisessä vanhempainillassa huomasin tämän koulun hienon ilmapiirin, yhteishengen ja positiivisuuden. Tuli heti olo, että täällä teidän opiskelijoiden on varmasti hyvä olla, hyvä opiskella. Teistä välitetään, teistä huolehditaan. Opettajien ja henkilökunnan omistautuminen täällä työlleen on ollut pyyteetöntä ja ihan jokainen tuntuu täällä viikolla. Teillä on täällä koulussa hienoja traditioita, tapahtumia. Ne kehittää ja luo yhtenäisyyttä ja yhteenkuuluvuutta. Se on hienoa. En tiedä, mahtaako Suomessa olla montaa apipaikkaa, jossa olisi rehtorin kuva. Se kertoo teille jotain. Haluan tähän loppuun vielä esittää suuret kiitokset vanhempien puolesta koko koulun henkilökunnalle tästä tekemästänne työstä. Ja te uudet valmistuneet ylioppilaat, paljon onnea. Tämä hieno suoritus teille jokaiselle. Muistakaa, että tämä päivä on teidän, nyt on teidän luonnollinen loistava. Kiitos.
Arvoisat kanssaoppilaat, ylioppilaiden vanhemmat, Kosken lukion opettajat ja opiskelijat sekä muut juhlavieraat. Tänään on meille ilon ja onnen päivä, koska valmistuimme ylioppilaiksi ja vielä Koskelluksessa. Tänään palkitaan meidän pitkään kestänyt uurastus. Nyt voimme hengähtää hetken ennen seuraavia koitoksia. Alkuun täytyy kiittää muutamia tahoja, jotka ovat olleet mukana tässä meidän tuoreiden ylioppilaiden matkassa. Kosken lukiolla menee suuret kiitokset. Ilman teitä ammattitaitoisia ja ystävällisiä opettajia tämän lakin saaminen olisi ollut huomattavasti vaikeampaa. Te olette opettaneet, kannustaneet, tukeneet ja välittäneet meitä näiden vuosien aikana. Teistä huomaa sen, että teette tätä koko sydämestä. Teille jokaisen opiskelijan menestyminen on yhtä tärkeää, jopa niin tärkeää, että omaa vapaa-aikanne olette käyttäneet auttamaan meitä kotitehtävien parissa. Herätyskellonnakin olette toimineet meidän vuosiluokan opiskelijoille. Kiitos siitä. Nyt osaamme ainakin sen, että otsikon perään kuuluu piste. Eiku siis miten se meni? Erityiskiitos vielä meidän omille ihanille ryhmänohjaajille, Anna-Kaisalle ja Tapanille. Te olette olleet mukana kasaamassa meitä yhtenäiseksi ryhmäksi heti alusta asti. Rehtori Markus aloitti oman rehtoripolkunsa tässä lukiossa samaan aikaan kuin me oman lukiopolkumme. Nyt ensimmäinen kokonaan sinun huolehtima vuosiluokka valmistuu ylioppilaiksi. Markuksen ansiosta olemme saaneet opiskella niitä aineita, joita itse olemme halunneet. Kiitos. Haluan kiittää omia perheenjäseniä ja läheisiä, jotka olette kestäneet muutamat hemoromatukset pitkän matematiikan tehtävien kanssa sekä tukeneet opiskelussa kaikilla tavoilla. Isoin kiitos kuitenkin menee teille kanssaylioppilaille. Teidän ansiosta meille kenellekään ei ole ollut tylsää opiskella nämä 3 vuotta. Opetuskin on välillä keskeytynyt, kun olemme kaikki nauraneet yhteiselläkin aivan jutulla. Tätä puhetta kirjoittaessa pohdin asioita, joista meille varmasti muistutaan täällä lukiossa. Ensimmäisenä varmasti mieleen tulee se, että olimme ensimmäinen ikäryhmä, joka sai ilmaisen toisen asteen. Kuitenkin ehkä mieleenpainuvin asia varmasti kaikille opettajille ja meille itsellemme on se, että meillä on ja oli erittäin hyvä yhteishenki. Ja olemme todella tiivistyneet. Löysimme toisemme heti lukion alussa syksyllä vuonna 2021. Meille kaikille jää hukasti mukavia muistoja tästä koulusta ja yhteisistä hetkistä toistemme kanssa. Päällimmäisenä kaikille tietenkin mieleen nousee vanhat, matkakurssi Roomaan ja Venkarit. Monelle palkitseva hetki oli, kun saavuimme Italian lämpöön hieman reilu vuosi sitten. Sitä reissua moni muistelee vielä varmasti eläkkeellä ja kiikkustuolissa, kunhan me sinne joskus edes pääsisimme. Kommelluksilta ja nauruilta ei selvitty, mutta mikä sen parempaa olla keskellä Roomaa eksyksissä ja nälkäkiukun partaalla, tai kuunnella, kun aikuinen nainen raikaa bussissa matkalla Pompeihin.
Ihania muistoja on kaikilla sieltä varmasti. Viime syksynä koitti jännittävä hetki, kun suurin osa astui ensimmäistä kertaa koulun juhlasaliin aloittamaan ylioppilaskokeittaan. Totuttuun tapaan lukeminen oli jätetty viimeiseen hetkeen, vaikka kesälomalla olisi pitänyt lukea jo kirjoituksia. Auringonottojen työt kiinnostivat kuitenkin enemmän. Me selvisimme kuitenkin kaikista hyvin. Heti syksyn kirjoitusten jälkeen koitti mukava rajapyykki, nimittäin TJ-100. Lukio täyttyi silloin vedenrosvoilta. Uskomatonta ajatella, että lukiota on enää 100 päivää jäljellä. Nyt sitäkään ei ole enää. Kirjoitusten jälkeen Saksan lukijat pääsivät käymään pidennetyllä viikonlomalla Berliinissä. Tämä reissu oli itsellä ainakin hyvin mieleenpainuva ja avata. Siitä kuuluukin iso kiitos Markukselle, joka tarjosi mahdollisuuden lähteä. Koululoma koitti ja me olemme innoissamme pienestä hetkestä hengettää ennen viimeistä rutistusta kirjoituksia. Toisin kävi ja monen joululoma muuttuikin hetkessä eräällä pitkämatikan tunnilla magnetin grindaamiseksi. Toki, ensimmäinen jos toinen piti sen normaalina joululomana. Sori Markku. Kevään kirjoitusten lähestyessä moni alkoi stressaamaan, että valmistummeko koskaan. Mutta tsemppasimme toisiamme jaksamaan vielä hetken. Penkkarit veivät hyvin ajatukset pois lukemisesta ainakin hetkeksi, kun suunnittelimme ja toteutimme omia asujamme sekä koristeita lukion tiloihin. Itse TJ-100, TJ-0, eli penkkaripäivä oli yhtä juhlaa. Kun saimme iloita opiskeluiden loppumista. Toki edessä oli vielä lukuloma, mutta kuka nyt sitä tosissaan otti? Lukulomalla viimeistään tajusin sen, että se kirjoituksi lukeminen oli hankalaa, kun ei muistanut enää ykkösvuoden asioita. Me kuitenkin selvittiin ja saatiin viimeisetkin kirjoitukset suoritettua. Jokainen saa olla tyytyväinen suorituksensa. Nyt olemme ylioppilaita, joten juhlitaan sitä sen ansaitsemaa tavalla. Jokaiselle meillä on valoisa tulevaisuus edessä. Saamme olla onnellisia, että valmistumme juuri Kosken lukiosta ylioppilaiksi. Täältä saamme hyvät eväät tulevaisuuteen, mitä se ikinä pitää sisältää. Vaikeutta on varmasti ilmassa, kun lähdemme omille teille. Näiden 3 vuoden aikana on syntynyt hyviä kaverisuhteita, joten muistetaan pitää niitä yllä vielä tulevaisuudessa. Vaikka emme opiskelisikaan samassa koulussa tai edes samassa kaupungissa. Lopuksi haluan vielä onnitella teitä kaikkia tuoreita ylioppilaita ja ylioppilaiden vanhempia. Nyt on aika juhlia